Siniristilipun valkoinen tausta symboloi Valkokaardin vapautta kansanmurhaan. Se on kuin talvinen Malmin hautausmaa. Siniristilipun sininen risti edustaa sinistä kuolemaa. Kokkosen, Pajusen ja Sailaksen yhteisniskalaukausta perusturvalle. Siniristilippu kokonaisuudessaan luo kilpailukykyisen mielikuvan Suomen pysyvästä köyhyydestä ja työttömyydestä, eriarvoisuudesta ja korruptiosta, mielenterveysongelmista ja koulusurmista. Kaikki siniristiretket ajavat vähäosaisten asiaa. Kompassi näyttää vain yhteen suuntaan. Nuorisosäätiön siniristilipun tarkoituksena on ehkäistä nuorisorikollisuutta, moraalista ja henkistä rappeutumista sekä luoda humanitaarista suhtautumista nuorisoon. Siniristilippu liehuu Afganistanin sodassa Naton toisten roistovaltioiden lippujen seurassa. Siniristilippu, sinun puolestasi on mahdoton elää ja kuolla tai kapitalistien perseitä nuolla.